No niin, hyvää huomenta vaan, eli viikon loppu ja toukokuun viimeinen päivä menossa, eli perjantai, toukokuun viimeinen päivä, eli joo, hyvää huomenta ja hyvää kesälomaa niille, joilla se kesäloma alkaa. Joo, itellä olisi enää 29 päivää tästä päivästä, tästä perjantaista lukien 28 päivää yhteensä, mutta jos tää perjantai lasketaan yhteensä, niin 29 päivää enää kuntouttavaa ja kyllä olen kesäloman tarpeessa. Se ei ole kännykkäkin. Niin, lähdetään siitä liikkeelle, että hyvää huomenta näin tästä aamusta. Joo, ja viettäkää oikein rauhallista viikonloppua. Joo, ja tämmöstä ja joo, itekin olen kesäloman tarpeessa. Kännykkäkin huomaa sen jo heti. Laitoin ihan normaalisti kännykän herätykselle aika 4.45 herätys ja perjantaipäivä. Pistin ihan normaalisti, mutta kännykkä ei herättänyt. Se ei ole soinut kertaakaan. Mutta onneksi mulla on kakkospuhelin. On varajärjestelmä, laitoin sen herättään 4.47 ja se herätti ja siihen mä heräsin niin saatanasti ja ihmettelin, että mitä jumalauta. Onneksi en ollut, jos ei mulla olisi ollut mitään herätystä, se ollut toista herätystä. Mä olisin tälläkin hetkellä vielä nukkumassa ja ihmettelemässä, että mitä hittoa, kun mä vaan vedän täällä elapaa niin saatanasti ja kännykät ei herätä saa. Kyllä on nyt niin kesäloman tarpeessa, kun kännykkäkin tietää sen jo heti. Kun ei vaan toimi. Miksei se herätä? Mä en vaan ymmärrä sitä. Eilen toimi. Se on aina toiminut hienosti, kun sen laittaa. Mutta nyt ei vaan lähtenyt soimaan. Onks noin hajoamassa noin tommoset kännykkä herätyskellosysteemit? Joo. No kyllä minulta toi löytyy, mutta mä en oo sitä käyttänyt moneen hetkeen, kun mä en tiedä, kun mä oon tykännyt käyttää kännykkää, mutta kun Joo, ei siinä sen kummempaa, että en ymmärrä sitten, että ja tää mun vanha puhelin, tää pikku Samsungi, on toiminut herätyskellona aina. Siinä ei oo paljon mitään vikaa ollut, mutta nyt tää iso toinen kännykkä, niin siinä jotain se nyt vittuilee ja on vähän sellainen, että varmaan kesän loman tarpeessa on kai sitten, että en tiedä yhtään mikä sitä vaivaa, mutta joo. Joo, niin pidetään oikein rauhallinen viikonloppuja. Tällaista. Niin tästä polkaistaan tää viikonloppu käyntiin ja katsotaan mitä viikonloppu tuo tullessaan. Ja tällaista. Ja kyllä sais nyt jo alkaa tulla niitä sateita. Sais tulla niin saatanasti sateita ja se ilman lämpötila sais laskea sinne vähintään sinne 15 asteeseen. Se olisi niin mukavaa, kun olisi niin viileetä, että jos yölläkään niin perkeleen kuuma ja nihkeä nukkua, kun nytkin on niin nihkeä olo, että tuntuu, että hiukset olisi jo puolittain semmoiset, niin kuin, ei märät, mutta nihkeet. Oikein semmoiset nihkeet hiukset, että olisi niin kuin, ihan kuin olisi ollut hiukset vähän märät, mutta mennyt semmoisena kosteilla hiuksilla nukkumaan, niin tuntuu hiukset vähän sellaiselta, että olisi niin kuin hikoillut sillain. Niin saatanasti, että Tää nyt on kyllä ollut niin lämmintä, että mä ootan innolla, että saisi nyt tulla niitä. Lämpötila saisi nyt laskea sinne 15 vähintään. Se olisi niin mukavaa, kun olisi 15 astetta lämmintä. Se olisi just semmonen passeli. Mutta kun ei. Kun lämpötila vaan nousee kahteen viiteen ja yli kohta melkein 30, niin ei tu mitään. Joo. Ei tässä sen kummempaa, niin tästä palkastaan viikonloppukäyntiin ja vielä näihin kuviin ja tunnelmiin. Ukkosia ja sateita odotellessa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.